Hyvää iltapäivää omastakin puolesta kaikille, ja oma aiheeni, joka menee tuonne elämän loppuvaiheeseen, niin sopii erittäin hyvin tähän kohtaan, koska niinhän tämä seminaarikin alkaa kääntyä loppua kohti. Ja tarkoitus on tosiaan puhua vähän eurooppalaisesta PASE-hankkeesta ja sen periaatteista. Laadukas elämän loppuvaiheen hoito ja moniammatillinen työskentelytapa, oireiden hallinnasta, vuorovaikutuksesta ja kohtaamisesta. Ja yritän vähän sitten peilata sitä siihen, että miten RAI-tiedot näkyy tai miten niitä voisi käyttää. Mutta ennen kuin siihen päästään, niin ihan pieni johdatus tähän aihemaailmaan. Jokainenhan meistä haluaa hyvää elämää. Ja sitten kun joskus tarvitaan, niin myös hyvää hoitoa ihan joka vaiheessa ja myöskin siellä elämän loppuvaiheessa. Ja hirvittävän paljon nyt, varmaan jokainen teistä tietää, niin puhutaan eutanasiasta ja puhutaan saattohoidosta ja palliatiivisesta hoidosta. Ja tämä puhe koko ajan vaan kiihtyy ja johtuu ihan siitä, että suuret ikäluokat vanhenee ja meillä on paljon iäkkäitä ihmisiä ja suuret massat tulevat tarvitsemaan palliatiivista hoitoa ja saattohoitoa. Mutta tämä asian käsittely ja puhe, niin eihän se ole nyt alkanut, vaan vuosikymmeniä on jo ihan ympäri maailmaa ja EU-tasolla ja kotimaassa kehitetty nimenomaan saattohoitoa ja palliatiivista hoitoa ja annettu suosituksia ja ohjeita ja käyty eettistä keskustelua. Ja välillä sitten tuntuu, että menee nämä käsitteet, että mitä ne nyt sitten on, kun puhutaan elämän loppuvaiheen hoidosta tai palliatiivisesta hoidosta tai saattohoidosta. Yhteistä voi kuitenkin näillä käsitteillä on se, että sillä tarkoitetaan usein elämänlaadun ylläpitämistä, eli elämänlaatua korostetaan, oireenmukaista hoitoa, ja niiden omaisten ja läheisten huomioon ottamista. Ja lisäisin vielä tuonne loppuun, että kaikki tämä tietysti lähtee sen iäkkään ihmisen näkökulmasta. Palliatiivinen hoito ehkä hyvinkin paljon niin käsitetään niin, että se on parantumattomasti sairaiden ja kuolevien oireita lievittävää hoitoa elämän loppuvaiheessa. Ja se on hyvin kokonaisvaltaista hoitoa. Siihen kuuluu niin fyysinen, psyykkinen, sosiaalinen kuin hengellinenkin puoli. Ja saattohoito on se viimeinen vaihe palliatiivista hoitoa silloin, kun jäljellä on enää ehkä muutama viikko, muutama päivä, niin silloin aletaan puhua saattohoidosta. Siinä vaiheessa kaikesta parantavasta hoidosta on luovuttu ja todettu, että sairauden etenemiseen ei enää pystytä vaikuttamaan, vaan lähestyvä kuolema on läsnä. Sitten jos katsotaan ihan meidän lainsäädäntöä ja muita linjauksia ja hankkeita, niin mitä sanotaan? Pitääkö sitten olla minkälaista asiantuntemusta ja minkälaista asiantuntemusta nimenomaan saattohoidosta tai palliatiivisesta hoidosta? Vanhuspalvelulain 10. pykälässä, jossa puhutaan asiantuntemuksesta, niin todetaan, että kunnalla pitää olla käytettävissä riittävää ja monipuolista asiantuntemusta, mutta sen tarkemmin ei enää tässä uudistetussa lakiversiossa määritellä, mitä sen pitäisi sitten sisältää. Uudistunut laatusuositus hyvän ikääntymisen turvaamiseksi ja palvelujen parantamiseksi niin nostaa henkilöstön määrää, kohdentamista ja osaamista olevassa kohdassa, eli laadulla on tekijänsä, niin siellä sanotaan, että kun suunnitellaan yksikön, osaston, tiimin toimintaa, mietitään minkälaista henkilöstöä meillä on, miten sitä kohdennetaan, niin pitää ottaa huomioon erityisosaamista edellyttävien asiakkaiden määrä, muun muassa saattohoitoasiakkaat. Toki on paljon muitakin erityisosaamista vaativia asiakkaita, mutta yhtenä on nämä saattohoitoasiakkaat. Samoin kun henkilöstön riittävyyttä arvioidaan, niin pitää arvioida erilaisia erityistilanteita,
muun muassa saattohoitotilanteet. Ja sitten vielä todetaan, että asiakkaiden palvelujen tarpeessa tapahtuvat muutokset, muun muassa äkilliset muutokset terveydentilassa, toimintakyvyn muutokset tai lähestyvä kuolema, niin toki pitää olla riittävää osaamista, mutta pitää olla myös palvelukokonaisuus ja palvelu järjestetty niin, että ne integroituu sujuvasti yhteen. Kärkihankkeessa kehitetään ikäihmisten kotihoitoa ja vahvistetaan kaikenikäisen omaishoitoa, niin tavoitteena, yhtenä tavoitteena on turvata hyvä saattohoito elämän loppuvaiheessa. Ja kun kärkihankkeet päättyy, niin odotetaan tuloksissa muun muassa sitä, että kotona asumista tukevat lääkärin palvelut ovat toimivia ja kotiin on tarjolla sekä kotisairaalapalveluja että saattohoitoa tukevia palveluja. Eli hyvin vahvasti tämä saattohoito näkyy tämänhetkisissä suosituksissa, lainsäädännössä ja kehittämishankkeissa. Tässä on sitten vanhuspalvelulain seuranta. Aineiston tuloksia. Tämä tehtiin 2016 ja tämä on kotihoidon toimintayksiköt mukana ja ne oli koko Suomen alueelta niin julkiset kuin yksityiset ja tässä on maakunnittain laitettu sitten tähän taulukkoon. Kuinka monta tai mikä osuus kotihoidon asiakkaista on alueella, jossa on tai ei ole saattohoitotiimiä ja harmaalla oleva tarkoittaa ei ja vihreällä oleva kyllä. Ja näette tästä kuviosta, että siellä jos kotikuolemat yleistyy ja kotihoidossa hoidetaan entistä huonokuntoisempia iäkkäitä, niin tämä saattohoitotiimi, joka on muun muassa kotihoidon työntekijöiden tukena, niin näitä tiimejä ei vielä joka puolella Suomea ole. Toisaalta EU-tason ohjeissa ja linjauksissa sanotaan, että saattohoito tulisi integroida sujuvasti kaikkeen sosiaali- ja terveyspalveluihin. Ja te kaikki tiedätte sen, että jokainen teistä varmasti siellä omassa työssäni kohtaa kuolevia iäkkäitä henkilöitä ja saattohoito-osaamista täytyy myös olla ihan sitä lähellä asiakasta eikä ulkoistaa vaan jonnekin muualle. Mutta toki näitä saattohoitotiimiä kehitetään ja perustetaan ja se on yksi tärkeä osa tässä hyvässä hoidossa. PASE, eurooppalaisen elämän loppuvaiheen hoidon tutkimus- ja kehittämishanke, ja lunttaan, kun en muista, mikä tämä englanniksi tämä on, eli Comparing the Effectiveness of Palliative Care for Elderly People in Long-Term Care Facilities in Europe. Ja näette, tuo PASE-sana tuolla logossa tulee se Palliative Care for Older People. Eli THL ja Suomi on mukana tällaisessa Eurooppa-tason hankkeessa, joka on alkanut vuonna 2014 ja päättyy 2019. Ja tämän hankkeen tavoitteena on kehittää ja vertailla ympärivuorokautisessa hoidossa asuvien iäkkäiden elämän loppuvaiheen hoitoa, hoitokäytäntöjä ja palvelujärjestelmiä. Saada esille nämä hyvät toimivat käytännöt ja juurruttaa eri puolelle. Lisää tietoa noista linkistä löydätte tästä hankkeesta. Tämän hankkeen sisällä tämä on hyvin laaja ja tähän kuuluu monia erilaisia vaiheita. Niin sanottu tutkimusosio 1, jossa kartoitettiin tilannetta koko Suomen alueella. Ja tutkimusosio 2, jossa valittiin 12 pitkäaikaishoidon yksikköä tehostetusta palvelutaloista tai terveyskeskuksen vuodeosastolta ja niin sanottu PASE 6 askeleen ohjelma niin vietiin näihin organisaatioihin. Ja tämän ohjelman, joka on lähtöisin tuolta Englannista, niin tavoitteena oli nimenomaan kehittää tätä hyvän elämän loppuvaiheen hoitoa laitoshoidossa ja tehostetussa palveluasumisessa, eli mahdollistetaan iäkkäiden ihmisten elämä ja asuminen ihan loppuun saakka siinä paikassa, minkä he ovat valinneet. Vahvistaa vuorovaikutusta eri osapuolten kesken ja sitten tämä hyvä oireiden hallinta ja psykososiaalinen tuki.
Ja tässä näette kaikki nämä 6 eri askelta, eli ideana oli, että tämä koulutettiin niin, että 1 askel per kuukausi ja jokaiseen askeleen kuului niin sanottuja PASE-työvälineitä, joita opetettiin niiden henkilökunnan käyttöön. Ja Rauha ja minä ollaan oltu kouluttamassa tätä PASEa eri puolella, ja kun me tehtiin sitten tälle vertailuryhmälle tämä koulutus, niin me pikkasen näitä ajatuksia yhdistettiin ja mentiin 3 koulutuskerralla. Eli yhdisteltiin 2., 3. ja 5. askelta, eli laadukas elämän loppuvaiheen hoito ja moniammatillinen työskentelytapa. Oireiden hallinta, joka PASEssa on 5. askel, on niin tärkeä, eli se pidettiin ihan sellaisenaan, ja siinä nimenomaan kipuun ja masennukseen keskityttiin, mutta nyt vielä on lisännyt tuon terveydentilan vaihtelut. Ja viimeisenä on 1. ja 6. askel, joka käsittää vuorovaikutusta ja kohtaamista ja sitä tulevaisuuden ennakointia. Eli hoidon koordinointi ja moniammatillinen toiminta nousee hyvin vahvasti esille tässä PASEssa ja niin myös RAI-toiminnassa. RAI-arviointia ei koskaan tulisi suorittaa alusta loppuun yksin, vaan käyttää sitä muiden ammattiryhmien osaamista. Ja moniammatillinen työhän tuo sen plussan siihen työhön, että jokainen meistä kohtaa iäkkäitä ihmisiä erilaisissa tilanteissa. Meillä on erilainen tausta arvioida ihmistä, erilainen näkemys, jolloin tulee huomattavasti monipuolisempi kuva siitä, mitä tämä ihminen pystyy ja kykenee ja mitkä on ne haasteet ja avun tarve, joihin meidän pitäisi sitten olla tukena ja apuna. Avun ja palvelutarpeen arviointi on teille jokaiselle ihan jokapäiväistä työtä, myöskin muutosten seuranta. Ja niin vanhuspalvelulaissakin velvoitetaan palvelutarpeen arvioiden selvittäminen ja palvelusuunnitelman tekeminen. Ja vielä todetaan, että palvelusuunnitelma on tarkistettava ilman aiheetonta viivytystä aina silloin, kun iäkkään henkilön toimintakyvyssä tapahtuu hänen palvelutarpeeseensa vaikuttavia olennaisia muutoksia. Kuinka monella tämä toteutuu? Nostakaa käsi ylös. Muutama käsi nousee. Tämä onkin haastava tehtävä, milloin nämä muutokset on niin oleellisia, koska pitäisi suunnitelma tehdä. RAI-arviointi on pitkä ja raskas, eikä tarkoitus tosiaan ole, että se alusta loppuun tehdään, vaan sieltä voidaan poimia tietysti niitä asioita ja tarkistaa joitain muita kohtia, mitkä oleellisesti ehkä on muuttunut. Tämä on sinänsä hirveän tärkeä miettiä tätä asiaa siellä työyhteisössä, koska nämä iäkkäät ihmiset, jotka ovat elämän loppuvaiheessa ja kuoleman läheisyydessä, heidän tilanteet vaihtelevat ja muuttuvat paljon. Eli miten me pystytään parhaiten vastaamaan siihen ja tehdä sen henkilön vielä oman näköinen elämä ja saada ne voimavarat esiin. RAI-tietoja kun kerätään, niin niitä todella monipuolisesti pystyy ottamaan. Tässä on ensinnäkin nämä fyysiset toiminnat, te saatte sieltä tietää, miten selviytyy arjen askareissa, ja kun mennään lähemmäksi elämän loppuvaihetta, niin tietysti avun tarve alkaa noissa arjen askaretoiminnoissa, ja entistä enemmän siirrytään sitten tähän päivittäisiin perustoimintoihin, joihin tarvitaan sitten enemmän apua. Tärkeää on myös aisti, kuulo, näkö, puhe. Ja itse olen ollut tilaisuudessa, RAI-arvioitiin omaa äitiäni, jolloin kun siellä on se kohta, onko asiakas mukana arvioinnissa. Toki hän oli siinä mukana, mutta hänellä jälkeenpäin huomasin, ei ollut esimerkiksi kuulolaitetta. Ei hän kuullut, mitä siinä puhuttiin. Eli kuulolaitteet, puhutaanko asiakkaalle vai omaiselle, arvioidaanko vain itsekseen, niin nämä on kaikki hirveän tärkeitä asioita, joita kannattaa miettiä. Sitten sieltä nousee erilaisia sairauksia, diagnooseja, sieltä saadaan kipuasteikkoa, painoindeksiä ja terveydentilan vakausmittaria.
Samoin kognitiiviset toiminnot löytyvät eri kysymyksistä, kun yhdistellään, niin muodostuu CPS-mittari. Psyykkiset toiminnat, siellä kysytään erilaisia psyykkisiä asioita ja masennusasteikko, DRSE, muodostuu taas tietyistä kysymyksistä, käytösoireet ja se, kuinka yksinäinen asiakas on, viettääkö paljon aikaa yksin ja kokeeko itsensä yksinäiseksi. Ja myös sosiaalinen toimintakyky, sosiaaliset verkostot, aktiivisuus, koti, asuinympäristö. Eli Raistatella on valtavasti tietoa. Ja itsekin hoitajataustasena voin tunnustaa sen, että taipumus on hirvittävän äkkiä niin kuin ajatella, mihin joku ihminen ei pysty. Se ei pysty tähän ja se tarvii apua tuossa ja pitää tilata se ruoka ja pitää pilata pesupalveluja. Muistikin on alkanut pätkiä ja yksinäisyyttäkin on. Mutta joskus kun mä koulutan Raita, niin mä pyydänkin niitä koulutettavia, että lähtekääpä tekemään sitä hoito- ja palvelusuunnitelmaa niistä voimavaroista. Jokaisella meillä on ne voimavarat myös elämän loppuvaiheessa ja ne pitäisi saada esiin. Ja se on osoittautunut välillä yllättävän vaikeaksi, koska meillä on jotenkin se ajattelutapa ja auttamisen halu niin kova, niin me halutaan nähdä ehkä enemmän niitä. Tunnistatteko tällaista? Kuka tunnistaa? Joo, täällä on paljon rehellisiä ihmisiä. Mutta on siinä mielessä hyvä, kun sen tunnistaa, niin sitten käytöstä voi muuttaa. Ja sitten kun nämä niin sanotut käpsit tai räpsit, nämä herätteet, tai kun on tehty se RAI-arviointi ja saadaan sieltä näitä tuloksia, niin täällä sanotaan, että niiden apu on myös se, että henkilökunta kykenee päättämään toki ne, tai päättelemään ne ongelmat, mutta myös sen, että onko asiakkaan toimintakyvyllä parantamisen mahdollisuuksia yhdellä tai useammalla osa-alueella ja miten tämänhetkinen toimintakyky voitaisiin säilyttää mahdollisimman pitkään. Ja sitten tietysti, jos mennään siihen, että ollaan ihan palliatiivisessa hoidossa, niin miten oireita lievitetään. Ja täällä tuli jo tuossa Sadun puheenvuorossa esille se, että näitä käytetään suht vähän, ja mä oon itse törmännyt myös tähän samaan asiaan. Mutta kun ajattelee, että nämä on tehty nimenomaan sille hoitotyöntekijöille päätöksentuen apuvälineeksi, ja tulee vinkkejä, mitä voisi tehdä ja mitä vielä pitäisi huomata ja miettiä, niin niitä kannattaisi huomattavasti enemmän käyttää. Ja sitten tiedän, että te osaatte kyllä arvioida ja olette arvioinutkin asiakkaita, mutta kun kysyttiin taas tuolla vanhuspalvelulain seurannassa, että minkälaista osaamista on tehdä toimintakyvyn moniulotteinen arviointi, jossa huomioidaan nämä eri kohdat, niin näette, että siellä ei ole kuin muutama maakunta, joka on arvioinut itsensä hyväksi. Se on taas tuo vihreä väri. Ja sitten kohtalaisen tai koulutuksen tarvetta, niin täällä on valtavasti tätä harmaata aluetta. Eli varmasti tässä on petraamisen paikka ihan meistä jokaiselle. Sitten jos mennään tähän toiseen kohtaan, oireiden hallinta, ja keskitytään ehkä pikkasen tarkemmin kipu, masennus ja terveydentilan vaihtelut. Ja nämä on ne asiat, jotka siellä elämän loppuvaiheen hoidossa usein korostuu. RAIssa kipumittarina on tällainen pain 3, mutta se on hyvin karkea mittari, sillä vaan oikeastaan arvioidaan sitä, että onko kipua ja jos on, kuinka tiheätä ja kuinka voimakasta. Ja jos kipuja on ihmisellä paljon ja paljon perussairauksia, niin sitten tietysti on tärkeää miettiä, että mitä muita keinoja meillä on RAIn lisäksi mitata. Tarvitaan varmasti tarkempia mittareita. Ja hyvä on muistaa, että kipu on aina subjektiivinen tuntemus ja ilmenee hyvinkin monin eri tavoin. Eli kysy, havainnoi, konsultoi asiakasta, työntekijöitä, omaisia ja usko siihen, mitä
mitä asiakas tai omainen sanoo. Masennusmittari on DRS ja siinä on 7 masennukseen liittyvää oiretta, mutta mikä tietysti on haasteellista, mistä erottaa alakuloisuuden ja masennuksen? Mitä itse voimme tehdä hoitotyön keinoin, koska pitää konsultoida lääkäriä, tarvitaan ehkä lääkitystä. Ja hyvä muistaa, että muistisairaalla on masennusta ja sen havainnointi vaatii omia erityistaitoja. Eli sama taas, kysy, havainnoi, konsultoi. Sitten terveydentilausvakausmittari, CHESS, arvioidaan terveydentilan vakautta ja oireiden esiintymistä. Ja täällä on hyvin monia tuttuja oireita, jotka liittyy elämän loppuvaiheeseen. Hengenahdistusta, turvotusta, tahatonta painonlaskua ja niin edelleen. Tunnistatko oireet? Miten reagoit niihin? Mitä teet? Miten viet asioita eteenpäin? Koska on syytä ottaa yhteyttä lääkäriin ja miettiä hoitolinjauksia? Eli uskallanko ja osaanko? Nämä on vähän teille tällaisia kysymyksiä, että mitä arvioin, mitä seuraan, näenkö sen kokonaisuuden vai hoidanko vaan yhtä kipuasiaa, enkä ajattele, että kipu voi ilmetä myös henkisenä kipuna tai sosiaalisena kipuna, ei aina fyysisenä tai psyykkisenä. Miten ennakoin tulevaa, että sitten kun tarvitaan niitä voimakkaita kipulääkkeitä, niin ne on valmiina, silloin vaan toiminta käynnistyy. Mitä ja koska raportoin lääkärille, miten löydän vielä tässäkin vaiheessa ne iäkkään voimavarat ja kunnioitan hänen omaa tahtoaan. Sitten vielä vuorovaikutus ja kohtaaminen. Raissa ei hirveästi tähän ole nyt näitä välineitä, mutta siellä kuitenkin näkyy jotain. Tuossa on LTC on sieltä laitoshoidon puolelta ja HC kotihoidon puolelta, niin siellä näkyy muun muassa se, että onko edunvalvojaa ja onko asiakkailla jotain toiveita hoitoon liittyen. Elvytyskieltoa ei saa lähettää sairaalaan, lääkkeiden rajoitusta ja niin edelleen. Ja teille taas pohdittavaksi jätän sen, että kuinka tarkkaan te käytte läpi näitä asiakkaiden ja asukkaiden, iäkkäiden henkilön tai omaisten kanssa. Hoitotahdon sitovuudesta sen verran, että tässäkään tietysti ihminen ei voi päättää sellaista, mitä hän ei muussakaan tilanteessa voisi päättää, mutta toki hoitotahtoa tulisi kunnioittaa niin pitkälle kuin se on mahdollista. Sisältö on hyvinkin vapaasti päätettävissä ja sinne voidaan kirjata esimerkiksi omia mieltymyksiä ja pelkoja noiden sairaanhoidollisten toimenpiteiden lisäksi. Tässä on sitten vielä ihan viimeisiä on kuvia. Me ollaan Rauhan kanssa tehtiin joskus viime tammikuussa, katsottiin RAI-vertailukehittämisen aineistosta sitä, että 3 kuukautta ennen kuolemaa, jos oli RAI-arviointi tehty, niin miltä näyttää, onko hoitotahto toteutunut, onko se yhteydessä terveydentilan vakauteen. Ja tässä kuvassa näkyy se, että hoitotahtoa ei juuri nämä iäkkäät ihmiset ole tehneet. Ja tällä ei ole mitään vaikutusta siihen, kuinka epävakaa tai vakaa tämä terveydentila on. Eli tässä asiassa on vielä tietysti paljon tekemistä, että ihmiset saavat sen oman tahtonsa kuuluviin vielä silloinkin, kun eivät siihen itse pysty vaikuttamaan. Tässä samaisessa aineistossa todettiin myös, että tämä terveydentilan epävakaisuus, asteikko 4 ja 5, niin esiintyi 18% näistä kuolevista asiakkaista, kun koko RAI-aineistossa se on noin 8%. Eli sekin kertoo tietysti sen, minkä tiedätte, eli terveys alkaa heittelehtimään elämän loppuvaiheessa. Mutta myös sen, joka tulee koko RAI-aineistossa esille, eli hoitamatonta kipua on noin 9%. Esimiehen tärkeästä roolista sanon vain sen, että
esimiehille RAIsta löytyy omia työvälineitä, asiakasrakenneluokitusta, laatuindikaattoreita, mittarituloksia. Esimies on se, joka suunnittelee, toteuttaa ja kehittää toimintaa, varmistaa osaamisen, mutta myös luo, ylläpitää ja huolehtii hoitokulttuurista ja siitä, miten me kohdataan ihmisiä, miten kannustava ilmapiiri meillä on, miten me jaksamme ja kehitymme. Uudistetussa laatusuosituksessa todetaan, että hyvä elämänlaatu ei ole pelkästään hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä tai eriasteista hoidon ja huolenpidon tarpeen arviointia ja siihen vastaamista. Kyse on laajasti hyvän elämän edistämisestä, eli hyvän elämänlaadun itsemääräämisoikeuden ja toimivan arjen turvaamisesta. Iäkäs ihminen on aina omien voimavarojensa mukaisesti osallistuja ja toimija. Ja tämä on hyvä muistaa ihan siellä elämän loppuvaiheessa. Kuolemaa on vaikea ennustaa, mutta hyvän hoitotyön avulla voidaan varautua elämän loppuvaiheeseen. Ja en tiedä, käytättekö te sellaisia niin sanottuja yllätyskysymyksiä niin kuin tässä Pasessa, mutta itse kysyin äitini hoitavalta lääkäriltä, että yllättyisitkö, jos äitini kuolisi tämän syksyn aikana. Ja nuori lääkäri meni aivan sekaisin. Hän ei voinut vastata mitään. Kukaan ei voi määritellä päivää, mutta on tärkeää miettiä sitä tulevaisuutta. Mä uskon, että teissäkin on paljon työntekijöitä, jotka tietää ja aavistaa, eivätkä ylläty, jos joku asiakas tai asukas kuolee. Kiitos. Älä mene. Kiitos, Teija. Olisiko Teijalle jotain kysyttävää, kommentoitavaa? Nousiko ajatuksia tästä puheenvuorosta? Rohkeasti vaan. Hiljaiseksi kaikki, ja mitä vielä voisin sanoa teille, että teillä on kaikki se tieto käytössä, josta te saatte ne voimavaratkin esiin ja voitte suunnitella sitä hyvän elämän hoitoa ja myös osaaminen, eli tehkää se. Mä nyt kysyn teiltä vielä sellainen, että onko tämä arka asia kohdata, niin kun ruveta keskusteleen, että kun puhutaan iäkkäiden elämän loppuvaiheesta ja viimeisistä päivistä? Tai onko tässä semmoinen, että ei oikein osaa kysyä? No niin. Raija, sinne, aika sinne taakse. No, Miina Salo, olen tuolta Rudolfin palvelutalosta, Laajasalosta. Ja meidän porukka oikeastaan tässä haluaa vaan kiittää, eli ollaan saatu olla mukana tässä PASE-hankkeessa ja ollaan saatu koulutusta, eli oltiin sellaisessa ryhmässä ja tosi paljon on mennyt eteenpäin meidän niin kuin RAI-osaaminen ja myös niin kuin tämä palliatiivisen elämänvaiheen hoito ja osataan varautua jo paljon paremmin myös kuolemaan. Onko tämä ei vaikuttanut teidän toimintakäytäntöihin? On. Tässä nyökkäilee muut, että kyllä on vaikuttanut. Onko sinä niin tällä aika äkkiä niin sanoa, että mitä te olette muuttanut? Tai mitä muutosta? Oikeastaan me ollaan muutettu melkein kaikki. Mm. Että sitä tietoa siitä elämän loppuvaiheesta ja saattohoidosta ja näin tuli aika kattavasti siinä. Me ollaan otettu niitä työvälineitä käyttöön osittain siellä. Osittain oli jo näin, mitkä oli meillä olemassakin siellä. Tietynlaiset kyselykaavakkeet ja muut, että niitä kaikkia ei otettu, mutta se varautuminen ja valmistautuminen siihen, miten tämä meidän asukas haluaa elämänsä loppuvaiheen hoidettavan, me ollaan toteutettu sitä nyt siellä semmoinen yli vuoden verran ja me ollaan saatu ihan hirveän hyviä kokemuksia. Oletteko te pystyneet myös linkkaan, kun te teette näille asiakkaille, näille iäkkäille tämän RAI-arvioinnin, tämä mikä teillä on nyt, että tämä elämän loppuvaiheen toimintamalli, mitä te olette nyt niin kuin siellä omassa yksikössä kehittänyt, niin onko se siinä, että se ei ole erillinen, vaan on yhdessä?
Me ollaan, niin kuin, mä en tiedä ymmärsikö mä kysymystä oikein, no, mutta me ollaan pystytty sillä lailla ennakoimaan tilanteita, ennakoimaan asioita paljon paremmin ja ymmärtämään niitä ja ymmärtämään myöskin sitä asukkaan muuttunutta käytöstä tai niitä muuttuneita olosuhteita siinä, ymmärtämään se, että mistä se johtuu. Mä tarkoitin vähän sillä sitä, että kun me kehitetään paljon sitä toimintaa siellä käytännössä, hoitokäytäntöjä ja niin kuin vaikka nyt, että tämä elämän loppuvaiheen hoito. Ja, ja sehän oli omanansa, että siinähän ei ollut se raitieto siinä, kun mentiin lävitse niin sitä mallia. Mutta se, että pystyttekö te yhdistämään, kun te kuitenkin työssä teette sen, että te asiakkaat arvioitte sillä arvioinnilla, se mitä teillä tulee, se tieto siitä toimintamallista, niin ne, kuinka ne yhdistyvät, että ne ei ole erillisinä. Sitä kyllä, juuri sitä tarkoitin, joo, että olemme pystyneet, joo, ennakoimaan siitä, koska RAIsta tulee tietyt mittarit ja tietyt suuntaukset antaa sinne, niin pystytään myöskin sitten hoitosuunnitelmaan siirtämään ne ja ottamaan puheeksi lääkärin kanssa aikaisemmin ja kaikki. Se on niin kuin ihan joka sektorilla muuttanut meidän toimintaperiaatteita. Joo, kiitos. Kiitos. Mutta meidän varmaan täytyy nyt jatkaa ohjelmassa, mutta kiitetään vielä teijää. Ja